Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä kuulen sitten taas X-Record. No mä testaan sitä, että tänään siis mun Padapim käyttäjä. Mä en tiedä miksi mä sanon tän niin hassusti, mutta aivan sama. Ei tää on vaikka kuinka paljon tehtäviä. Niin tota joo. Mut siis katsotaan. Ehkä pokoon jalokaappaukseen. No siis siellä. Let's get this party started. Ei vaan hänen megavipasteeriin heti meidän kaapeen. Ensimmäisiä peleitä. Mä en paljon oo pelannut. No, joo, mä tykkään tästä. Piiritys on aika huono. Nyt toi menetti ton, joten kun pitää hiilata. Mä nyt meidän kemität. Mukavaa. No niin, mä otan kemin. Jos mun äiti kuulostaa vähän aamuselta, niin aamuhuomioon kuvat. Aika ihmettä. Nyt toi loppulaskenta. Nyt pitää vaan häipää. Siinä on tämä pöy. Tää on vähän, tässä kesti kaksi. Mitä? Sellaiset poet. Ei saa. Se on kymmenestä kiinni, että ota saat mun. Pelataan kuitenkin hetki viemään tästä videolla. Tästä voi olla hieman pitempi. Voitko Italy. Mä tiedän mä äkkiä vastustajia. Tämä on loppu. Mitä hiiva teittää? Mä sain siinä esimerkiksi Maxin, jota mua on myöhään käyttäjällä. Se on ihan mieletön. Tää on se mun huonomaa. Mulla on kuulus monen kaikki. No niin. Mulla on 8 nyt. Kuinka mä vaan? Ei varokaa. Turning it up to 11. Tuo on se seikki. Mä käyn ampuuttaa. Mukavaa. Mukavaa. Yes,
Ottamaan kahdeksan ja voitto kotiin. Oho, mä sain oikein kunnan tehtävän valmiiksi. Aika vähän. Avataan nyt tää ryhmäpostiosta. Ei tuttu tapahtu yhtään mitään. Nähdään kohta, jos saatais tänne megahyppäisen asti. Katsotaan, mihin saadaan. Nähdään kohta. No niinpä pääsin tuon pari peviä. Kolme peviä ja saatiin tuohon megahyppäisen asti. Ja pitäisi hieman pienempi box opening, mutta ei se mitään haittaa. Saatko sitä rähinäypäisen tästä? Toi aivan tätä roskaa niinku aina. Kolme gemiä täyteen. Tehopisteet Maxille. Sitten vielä megahyppäys. Sieltä tulee joku. Onko se siellä? On. Savikiekot. Sen nopeasti. Mutta kiitos kun katsoitte videon. Pistäkää kommenttia, että mitä videoita haluatte. Tästä videoita tulee totta kai. Ja joo. Kohta 9000 pokaavia. Noin 300 pokaavin päästä. Mutta kiitos kun katsoitte, hei. Otan täältä, jos olisi tää vielä joku siisti asu. Mikä vähän on muuten asuja. Iso on muuten asumis. Tarjolla. Pandarita mulla on mun ykköskenttä. Mulle mä en tiedä, kun mä en haluaisi No otetaan sit, kun tulee rokkari akuksi. Mut kiitos videon. Laittakaa niitä kommentteja. Moikka!